erittäin iso kiitos vapaaehtoisille, että he tekee semmoista näkymätöntä työtä, jotka sitten me pelaajat huomataan se siinä, kun me tullaan näihin ikkunoihin ja nähdään, että millaiseen kuntoon se Metroareena on taas saatu ja näin poispäin. Että se on näkymätöntä, mutta erittäin tärkeää työtä, joka vaatii kyllä paljon isomman kiitoksen, mitä varmasti tässä ikinä aina muistetaan antaa.